Morjentes! Me ollaan nyt Riikan kanssa menossa tonne Sonera-stadionille tekemään aika hurjaa testiä, mutta sitä ennen mä haluan kysyä sulta, oot sä nuorena kuullut peleissä kentän laidalta erilaisia huutoja? Siis on, tosi paljon, ihan eri tahoilta, että oli se, joka sitten se oli vastustajan vanhempi, oma vanhempi, valmentaja, pelaajat, jotka oli katsomassa. Tosi paljon kuullut, ikäviäkin juttuja. Mä meinasin lopettaa Furiksen yhden valmentajan takia, mikä mulla oli junnuina. Ja yksi meidän joukkueesta itse asiassa lopetti, koska se isä huuteli sieltä kentän laita niin paljon. Mut hei, nyt mennään koittaa yhtä aika rohkeata testiä. Täällä on pelit käynnissä. Niin onkin. Tää on muuten meille nyt ideaali tilanne. Aikuiset kiltisti istuvat tuolla. Huuteleekohan ne jotain? Come on nyt! Mut hei, laitetaanko peli poikki? Joo, laitetaan. Hei tyypit! Loistavan näköistä peliä. Pistetään pelit poikki. Tullaan kaikki tänne päin. Jos teille sopii, tehdään semmonen aika rohkea kokeilu, että mä laitan teidät hetkeksi tuohon vaihtopenkille ja jos otettaisiin nuo aikuiset pelaamaan. Mä en oo tämmöstä nähnyt koskaan missään ikinä. Vähän jännittää valmiiksi. No niin, ihanat aikuiset. Teidän vuoro pelata. Pelipaidat päälle ja kentälle sieltä. Kyseltiin nuorilta junnupelaajilta, että millaisia huuteluita ja millaista negatiivista palautetta on tullut. Onko se tullut sit sieltä katsomasta vanhemmalta valmentajalta, pelikaverilta, vastustajan pelaajalta, ihan keltä vaan. Ja sitten otettiin vähän niistä mallia ja sitten vähän huudeltiin niitä samoja niille vanhemmille. Sukille vaan, niin se ei enää juoksee! Kovempaa! Rappaa! Rappaa! Eikö se ole joku tämmönen termi tuolta rakennustyömaalta? On rappaa. Ethän sä nyt voi heittää väärin! 5-vuotiaskin osaa heittää paremmin. Anna mä näytän. No ei tarvii. Heitä vaan. En. Hyvä oli. Joo. En mä viiti näyttää. Aikuiset vähän heikaa hymyili ja naureskeli, että mitä tää on. Mä ymmärrän sen täysin, koska se tulee vähän puskista tommonen huutelu. 4 viimeistä on mennyt kaverille suoraan jalkaan. Seuraava. Toi oli 5! Kumpi on mun joukko? En mä tiedä. Uudeks se vieläkin näin? Mulla oli sininen. Hymy hyytyi aika nopeasti sit sen myötä, että päästiin pikkasen sinne aikuisten pään sisälle ja sai oikeasti sen tunteen toiselle. Hei, 1 tollanen tuut vaihtoon! 1 tollanenkin! Ei, me ollaan noita harjoiteltu! Noniin, katsotaan saatko omille. Hyvä, meni kerrankin. Kiellän sulta kaikki paitsi sisäsyrjäsyötöt. Yritä edes! Minne sä avaat? Se eteen! Ei voi päästä noin helpolla! Ota haltuun mä sanoin ota haltuun. Hapottaako sua? No älä sit selitä vaan rupee pelaamaan, missä pallo? Ei oo ainakaan täällä puolella. Älä menetä! Älä mulle valita sille kaverille vieressä! Ei oo totta! Ihan oikeesti! Elä nyt ota haltuun! Alkaa tulla aika huono omatunto. Eikä alata peli poikki. Pistetään peli Hyvä, poikki. kiitos! Riittää! Mua jännitti vähän, kun otettiin porukka kasaan, että tuleeko sieltä minkäänlaista palautetta ja varsinkaan näihin aikuisiin, niin vaikuttiko se millään tavalla vai oliko se vaan lähinnä huvittava se huutelu? Miltä teistä tuntui pelata, kun tämmöistä huutoa kuuluu sieltä kentän laidalta? No ei se kauhean kivalta tuntunut. Ainakin itse ärsyttää jo valmiiksi, että mokailee, niin sit kun sieltä vielä joku alleviivaa sen oikein kunnolla, niin ei se ainakaan helpota. Nolottaa, jos oma vanhempi huutaisi tolleen noin itselleen. Ja sitten tulee varmaan sellainen olo, että ei varmaan halua sitä vanhempaa edes niin sinne paikalle jatkossa enää katsomaan, jos on tommoista se huutaminen. Eka kerta ensinnäkin tajus vähän, miltä mahtaa noista junnuista tuntua, kun niille huudellaan. Ja sitten monet huudot, mitä te huusitte, niin oli tavallaan semmosia, jotka ei tarkoittanut pahaa,
Mutta sitten kun tuolla pelaa, niin se tuntuu sillä hetkellä pahalta, niin kuin esimerkiksi juokse. Totta kai siinä yrittää juosta, mutta kun sitten huudatte sitä, niin ei se tuntunut kivalta. Sanotaan, että junnupeleihin tuommoista ei kuulu mielellään. Sit ei välttämättä mielellään, mutta niinku, sit kun sä oot 16-17, niin sit pitää vähän kehittää semmoista filtteriä itselle, että sä siedät vähän paremmin et silloin se on periaatteessa ymmärrettävää ja niitä saattaa tulla. No entäs meidän juniorit, mitä kautta se tulisi se paras suoritus teidän mielestä? Kun katsomusta tulee hyvää kannustusta. Niin, silleen hyvällä positiivisella kannustuksella ainakin. Jos suoriutuu vähän huonommin, niin sit se tsemppaa jos uuteen suoritukseen, että siitä tulee parempi. Se työ tehdään siellä treeneissä ja siellä annetaan se rakentava palaute. Kun peli on käynnissä, niin silloin tsempataan ja silloin annetaan positiivista palautetta, koska silloin ei hirveästi siihen pelitasoon ja nuoren henkilökohtaiseen taitotasoon enää voi vaikuttaa. Hei, nyt unohdetaan huutelut ja aletaan pelaa yhdessä. Sopiko? Joo! Muistetaan kannustaa. Noniin, pelit pystyy. Ui, mikä keskitys! Olipa hieno!